Aha. Pois! Ei päästänytkään mua sen. Tuli vaan Päästääkö se nyt? Menkää, juoskaa karkuun. En pääse! Oot kombatissa, rippoket. Joku yritti hakkaa mua, että... Ville äkkiä sisään, sä missaat Loreen jo. Mä loading screen. Siis, voisiko please siirtää sen vittu sinne Ei oo tilaa. oikealle asemalle? Kaikki valmiina. Joo. Ei vielä. Mitä siellä nyt voi olla huonosti? Villelle ei varmaan tullut No tota... niin, No, Joo. Kyllä muista. Onko se Reunimainen on kuollut, niin ei voi pullaa. Okei. Mitä helvettiä se pompautti siitä? No tapetaan nää nyt. Miksi te otatte damagea vielä? Mitä tapahtuu? Tää taitaa ehkä charge itse asiassa. Elemental charge. 3, 2, Chargeepas. Ja Juha on munissa. Hoppamalla. Ädi. Affiksi. Ja Juha taas munissa. Voi saatana. Työnnettiin sinne. Pitää varoa se charge. Niin, varasta chargea. Sori. Enää munat tee mitään, näitä pikku paskoja. No, Mikel on agrot, miksi te sun tekis mitään? Hyviä pointteja kaikilta. Joo, vittu hyvä. Hän nyt on mitään. Äijä henki hieverissä. Mikä vittu toi? Me pitää ruttaa ne laat kans. No harkaa niitä knockbackia. 1. Nikke juo kaljaa, niinku se elämä dependäis siitä. Ja Kuka meni taas, mun? nyt molemmat meleet. Siis, mä oon disconnect. Se en ollut minä. Se en ollut minä. Kikatkaa se lohalo tohon mukaan. Lisää meleitä. Yes, ja se bossilla ei osuta niihin muniin, tai sit sorry. Ja mä vallasta odaisuuntaisesti sekä taaksepäin, se on tosi helppoa. Ja menkää pois siitä maassa olevasta paskasta. 2, 1. Onks se minä? Ota oikein. Ei se mitään. Nähkää pois. Let's go. Vittu, tota ei ois voinut käsikirjoittaa. On kuori nopea vaan, ja sit kun se on kuollut, niin voidaan mennä tohon next. Ei vittu, mä tipun alas. Mitä helvettiä? Mitä sieltä? Mä ajattelin, että nyt se kyllä oli ihan hyvä. Nyt mä ansaitsin sen. Tätä voi vaan mennä. Piu! Ei! Vähän lusti. Hyvä Joonas! Nyt sitä damagea vasta tulee. Neijaa. Ja siellä Berlund Mä vähän striimiin. Otetaan me molemmat vai yksi? Mun mielestä ei oteta molemmat. eikä ota klippiä. Ja sikahyvä, sä uudet siivet ton takia. Ja taas uudet siivet, ihan sikahyvä.
Sillä pädätään öitin tepsi. Huhhuh. 5, 4, 3, 2. Bossille. Joo. Painitaan maa vai? Nice. Onks mulla edes Invis-bottu? Sä voit hyppää taaksepäin, koska Eero on siellä takana. Nice line-uppaa. Ai vittu, mä oon vapaa. Thank you, Steven. Ei, +2 vielä. Lusti. Lusti Ei tähän. tähän. Joo, tähän vaan. No tähän. Tää on vaikea osa tätä fightia. Tässä kuolee eniten jengiä aina. Oi. No, kieltämättä. Miksikö hän? Kahveita ja sitä pulloa. kahvetta? Tää tilanne nyt kun on tää sotakin kohtuullisen lähellä meitä. Aha, Decent DK tekee täällä. DK-juttuja. Jos me otetaan isoa, niin sit mä otan kyllä tonta. 5, 4, 3, 2, 1. Yhden joulun kunnes kerran tiputtaa Karja. joku sairas tänä vuonna. Ampas. Niin muuten onkin. No vittu, se näytti vielä. Oi helvetti. Pakastellaan raava-aineen. Äkkii DHT. DHT kelpaa itse asiassa paremmin. Tarvii 15. Mulla olisi ollut BRH 22, koska mä Vahvaa suorittamista, hei. 5 minutes later. mä pystyn hiilatta kahdesta kävällä. Oi! Kävi kipeen. Mikä sieltä tuli? Nallen roari, kun sillä on pikkasen täkkejä. Ups. Kohtaas huuto. Sieltä tuli yli 800 tonne 5 sekkaa, 5 sekkaa, 5 sekkaa, 4, 3, 2. Saata. 830k. Vetana. Paljon sinulla score? En Korea. katso. Mä keskityn Paljon sinulla tehdä. olisi score? Sillä on 2400 score. Ok, se riittää, se riittää. Ui, ei! Mihin toi meni? Eero, kaikki sun muut hahmot vakuuttaa mua aina, mut se sun magee vittu, koapaa se vaan. Sä oot ihan vittu paska pelaa sitä. Hei. Telete vaan. Kaikkea muit sun hahmoissa osaat pelaa ja tehdä magee, mut se magee on kyllä vittu. Hei, se on rai. Tapettiin se koko perhe just. No, hui, mikä? Iso lohari. Ei! Oho. Tää lagaa. Älä mene eteenpäin, siellä on bussi. Oho. Taunt boss. Oi voi, mä voitin Jopin. Kuolee. Mennä. No niin, moi. Ei, mä jäin loppuun vittu. Aha, täällä on. No niin, selvä. Mitä asti sä menit puhua sen puhelimen kanssa? Hei, onks Tremori nyt valmiina? Tää heittää feari. Jopi. Jopi nyt! Rappusen syö ruokaa. Odotan nyt pääsee uppaamaan palaset. Jaa, pikkiraista useless shaman. Toi jäänyt. Ei muuten edes, ei edes vaareilla sitä.
Menee. Menee. Menee, kato me. Vaan käy vaan. Kävi uppua vittu geariin. Mitä? Vittu summa. 5 sekunnin päästä. 2 pinnaa. Nyt sä viet sen Firepaa tänne perseeseen. Joo. Ei me tulla saamaan tätä. Ei me tulla saamaan. Velle! On se raja. Elrus on suoraan raja. Sä niinku menit sinne, et sä tulit sekuntille. Bossia vaan jo. Bossi vaan. Miau. Äsken piti siivoa ihan sikana. Jos 60 puokilee. Pieri! Megabaitti 100. Nyt mä otan tohan. Back in the house. Tarvii housuja! Itsekin tarvii. Ei mulla ollutkaan housuja. Mulla on nyt 4 settiä. Lopeta! Mä hakee mun 4 setin. Ensimmäinen asia mitä mä näen Megababy. Sä sanoit, että tarvii puan hanskat, vitun. Toi tuntuukin, et se meni. Tai hatun, tai lessit. Meillä on yhteyksiä. Koska tulee Soleron makoinen lonkerovet? Hei vittu. Oh shit. Ei vittu. Koska me saadaan Solero? Hei, mieti. Solero, vittu, semmonen kermalikööri. Missä on vanilja kaikkää. Siis, ei vittu. Tommosen vois tehdä sellainen itä. Stay away from lines. Vittu! Mä kusin. Tuolla oikealla puolella on vähän noit. Pitää joku meille tulee ehkä ottaa. Kattokaa meille, et siellä oikein puolella. Ei tapakaa bossi. Bossi kuolee. Okei. Paksoukkaaminen vittu. Kertaakaan. Ihan vitun helppo. Vitu helppo. Mä tipuin laavaan. Jaklipille. Ollaan tappaa itse. Pullattiin bossia, koitin painaa nappeja päälle, niin UI oli, että ei käy. Hyvä vetää reloadipulliin. Se on muuten, se on Mikä erittäin Viikillä oli ihan sama homma. Se on hirveä kova ominaisuus tässä lisärissä. Sitten joka kerta se on sulla eri addoni, mikä kaataa se UI. Se... Jep. Sitä pelin on tehnyt varmaan vittu pööke. Mä kuolin. Tapatte vaan se supernovan. Häh? Et sä saa kuolla Velvinkaan. Mä kuolin. Et sä saa. Et saa kuolla. Et saa kuolla. Joo, resetti vaan. Aha, saalas. Miks sä kuolit? Mä kuolin. Tuolla ilmassa on Miten? kadama, Painat jos sä lentää taas liian kauan. Stampeding Roar? Ei Ei oo, se on vaan Jupe kuollut supernova. Se on damageen. vaan supernova joka... Eikä. Ei oo mitään muuta. Jupe, mitä sä teit? Ei Jupe kuollut damageen. Jupe, mitä sä teit? Se painetaan Roaria. Loppu sun bensaa, sä hyppäsit alas. Ei loppu bensa, mä painoin. Se painetaan Roaria. Taas uudestaan. Onks Marsis-veli tullut? On varma. 30 sekkaa aikaa, mä en edes aio käyttää sitä tarvitaan. Pöry tauntaa ekan kerran. Loppu ei ota pois. Okei. Sä pilaat mun Glacial Spikein! Vittu mikä jätkää! AOE incoming. Toimii tuo. Tuo joka vihaa sua. Anna sulle
Healeri one-shottaa ennen pullia. Niin silloin ei kyllä olla valmiita. Meni ennen pullia, siinähän se pulli tapahtui. Voi jumalautaa. Siis mitä vittua? Meni ulos. Mä hyppäsin alas. Defensive. Mitä sä oot Joonas tehnyt? Mikä vittu tosta tapahtuu? Koille. Mä seison tässä keskellä täältä, tässä on kaikesta turvallisin. Okei. Nice focus. Defensive. Tarvii hiiliä. Varokaa Stay away from lines. Kyllä sä sitä bebe saa. Varokaa tota siementä. Varokaa siementä. Defensive. Defensive. Taunt boss. Stay away from lines. Otut. Target you. Oi vittu. Kohtaus merkeille, ruori tulee 5 sekkaa, selvitään siitä niin. Tosi kliinisti vaan. Merkeille. Minä Eero molemmat käytetään. Ja kaikki defenstit löytyy tähän. Vitun hyvää! Yes! Oi. Jei! Target you. Toi mennään tän jälkeen kebabille. Nyt mennään kyllä vittu gelikseen vetää käänne. Nyt vedetään Gelixian käänne.